Tiedättekö, tänä iltana minä tulen mielelläni tämän haitarin kanssa tähän, koska minulla on orkesteriliivi, jonka koko on 58 plus. Eli se on siis mallia miehistä teltta. Meillä on nykyään niin laihoja soittajia, että ne tarvitsee, ja minähän sitten tietenkin annan periksi. Mutta mä voin kertoa, että toisilla on allit luonnostaan, mutta minulla on räätälit tekemät. Miksi aloitimme kappaleella Lokki? No Lokissahan on sitten sellainen kohta, jossa kerrotaanko vaan äkkiä laukausia Lokkia enää. Moni kaupungissa asuva ajatteli, että se olisi ihan hyvä vaihtoehto tänäkin päivänä, varsinkin tuolla Tammelan torilla syödessä eväitä. Mutta kyse on oikeastaan tässä siitä, että nyt tällä kertaa meillä on kappaleita, jotka eivät ole sillä tavalla tuttuja. Kyse on siitä, että kappale on sävelletty, se on sanoitettu, se on sovitettu, joskus se on jopa levytetty, mutta on käynyt sitten jotakin. Se on katkenut kuin kanan lento sitten tämä matka suosioon. Ja tänä iltana teillä on nyt mahdollisuus kuulla aika monta tällaista kappaletta, joita ette ole kuulleet. Vaikka säveltäjä niminä on sellaisia henkilöitä kuin George Kocinski, Kauko Käyhkö, Olavi Virta ja Viljo Westerin. Ja muutama muukin 30-40-luvun tunnettu iskelmäsäveltäjä. Tosiaan tänään on tällaisia aarteita ja muutama sellainen vähemmän tuntemattomaksi jäänyt siksi, että me olemme ne vuonna 2013 myös äänittäneet. Mutta pitemmittä puhetta menemme seuraavaksi kappaleeseen Katkenneet kielet. Tämä Poonin valssi on myöskin siinä mielessä erikoinen, että harvemmin sitä on levytetty, vaikka venäläisiä valsseja on levytetty kovastikin meillä. Mutta tämä katkenneet kielet, niin kuin nuotissa sattuvasti lukee, eli katkenneet kielet, Poonin venäläinen valssi, kolmiosainen hieno, tai oliko siinä neljäosainen, mä en muista ihan tarkkaan. Se sovitus, jonka nyt soitamme, on tehty Tallape-orkesterille joskus 30-luvun puolivälissä. Sen on tehnyt Eeva Lindroos, myöhemmin Laurensalon. Tunnettu säveltäjä ja sovittaja ja kontrabasisti ja vaikka kaikkea muutakin Tallapeessa. Eli seuraavaksi katkenneet kielet. I'm gonna do it.
Kiitos. Niin. Nelinkertainen harmonikan soiton Pohjoismaiden mestari 1930-luvulla Viljo Westerinen oli ahkera levyttäjä tuolla vuosikymmenellä. On kuitenkin niin, että yksi hänen sävellyksensä tuolta ajalta ja siihen on tehty sovituskin, niin sitä ei hän levyttänyt syystä tai toisesta. Se on nimeltään nerokkaasti Saksan polkka, tai siinä sovituksessa, joka on säilynyt tuolla arkistossa, niin siinä lukee, että Saksan polkka. No koska siinä on tiettyjä elementtejä, niin otin vapauden omiin käsin olla vähän niin kuin Tallapäin-orkesterin tuo manageri Martti Jäppilä, että kun kappale tuntuu kivalta, niin minä keksin sille joku nimen ja sitten se on sen niminen. Eli tämä kappale on nyt sitten ristitty nimellä Tukkipoika. Ja se, se tulee nyt seuraavaksi. Eli Viljo Westerisen aikaisemmin kuulematon sävellys. Ja Eero Lindroosin Lauresalon sovitus jostain 30-luvun lopulta. Rivilla soittaa siis paitsi kotimaisia unohdettuja helmiä, niin myöskin ulkomaisia unohdettuja helmiä. Meillä on jo melkoinen kirjasto semmoisia kappaleita ja orkesterisovituksia, jotka on jo kaukaa menneisyydestä, mutta sitten tulee aina sellainen tilanne, että onpas outo nimi. Ja sitten ei auta muuta kuin ottaa niitä iso nippu, niitä outonimisiä ja soitella ja kuunnella, että onko tässä joku unohdettu helmi vai ihan vaan tavallinen vanha kappale. Yksi tällainen unohdettu helmi, ehkä voisi sanoa, on seuraava Foxi nimeltä Natasha. Jotenkin se oli niin kuin, muistaakseni saksaksi siinä, että es sunnit ein samovar, eli
jokseenkin lähellä Samomaaria on oltu jollain tavalla ja sitten aihtaan tämmöistä Natassa-nimistä henkilöä. Kappale on kuitenkin 30-luvulta, aivan 30-luvun alusta ja tuolta Germaniasta. Kuunnellaan, minkälainen on Natassa Germaniasta. Ja sanat, saattaa olla, että tuolla laulusuolistolla jotain tekemistä näiden suomenkielisten sanojen kanssa. Thank you.
voi käydä niin, että säveletään, sovitetaan ja sanoitetaan ja levytetään, mutta sitten ei tulekaan mitään. Sota-aikana kävi tälleen useammankin kerran ja se oli harmi, sillä paljon hienoja kappaleita jäi silloin tekemättä. Mutta se oli Seminolalle onni, koska me teimme sitten niitä levyllisen tuossa tosiaan vuonna 2013. Seuraava kappale ei kuitenkaan kuulu niihin. Zorosti Kotsinski, poika Robi, sai tässä muutama kesä sitten puhelinsoiton Porvoosta, jossa eräs kesämökin omistaja ihmetteli, että sun isäs nuotteja on täällä semmoinen pahvilaatikollinen. No mistä oli kyse? Kyse oli siitä, että tuo kesämökki oli 50-luvulla ollut Zorosti Kotsinskin tunnetun suomalaisen iskelmäsäveltäjän ja sovittajan ja orkesterijohtajan ja vaikka mitä käytössä vuokralla tuo mökki ja siellä, sinne oli sitten lähtiessä jäänyt pahvilaatikollinen nuotteja. Ja sinne oli jäänyt muun muassa tämän seuraavan hienon tangon, mustalaistango, sen sovitus, joka kyllä on levytetty vuonna 1942, mutta se levy oli koskaan ilmestynyt. Eli joskus voi olla niin, että on aika lähellä, ettei jää niitä nuottejakaan jäljelle. Tästä kappaleesta esimerkiksi ei ole olemassa mitään painettua nuottia, niin kuin aika monesta sota-ajan unohdetusta ja unohtuneesta kappaleesta on toki nuotteja tuolla painettuna, mutta tästä en ole semmoista löytänyt. Eli Zorosti Kotsinskin sävellys Mustalaistango. Ja se on vuodelta 1942. Yeah.
seuraavaksi menemme Kauko Käyhkön sävellyskynän pariin. Kauko Käyhkö oli tunnettu kipparikvartetin laulaja ja siinä sivussa aika monen iskelman isä. Hän teki Irjan ja monta muuta hienoa kappaletta, puhumattakaan aina juhannuksen aikaan soitetusta Suviserenaadista, mikä on aika nätti kappale sekin. Alun perin muuten se on kuulemma nimeltään Laulu Lotille, mutta sattuneesta syystä sitä ei sitten sillä nimellä levytetty. Mutta onneksi tuo hieno sävelmä sitten pelastui kesäisen luonnon esittelijäksi. Tällä kertaa meillä on edessämme Kauko Käyhkön sävellys lähtöhetkellä, joka on Foxtrotti ja se on Sotavuosilta sekin kotoisin. Ja sovituksen siihen on muuten tehnyt Kaarlo Valkama, joka teki valtaisen määrän sovituksia, ainakin satoja, ehkäpä muutaman tuhat sovitusta suomalaisille iskelmätehtailijoille aikanaansa. Eli 10 vuoden aikana niitä ehti kertymään aikamoinen nippu. Mutta siis tosiaan lähtöhetkellä ja se on Kauko Käyhkön käsiala.
Seuraavaksi kuulemme kolme Onni Laihasen sävellystä, jotka kaikki on ensi levyttänyt Seminola Orkesteri vuonna 2013. On nimittäin niin, että nämä kappaleet tuo nelinkertainen arvonlisäveron Suomen mestari teki jo 40-luvulla ja sovitukset niihin tehtiin, mutta jäivät silloin sitten ilmestymättä. Mutta onneksi näitä sovituksia on säilynyt ja ansiokkaasti Risto Uusimaa itse asiassa on tehnyt tähän. Hyvää iltaa! Joo, tämä mitä se oli muuta? Ai muuta. Tehnyt sovituksen siellä Ruutanassa. Jussilassa. Joo, se Ruutana kuulostaakin niin epäilyttävältä. Eli kuulemme nyt ensimmäisenä kappaleen On satanut valkounta. Se on näin renkaanvaihdon aikaan ajankohtainen kelivaroitus. Se on se, että ei ole ainakaan liian lämmin, tulee kaikki hiki roiskuu johonkin muualle, että se ei jää tänne sisälle. Hyvä. Seuraava Onni Laihasen kappale on Foxtrotti, eli vähän nopeammassa tempussa mennään. Sen nuotissa lukee ihan oikeasti tuhanten toive piste, kaupunki piste. Eli tuhanten toiveiden kaupunki, mutta sovittaja ei jaksanut kirjoittaa sanoja loppuun saakka ihan kaikkia. Kappale tunnetaan nimellä myös Hämyhetki.
Eli tuhanten toiveiden kaupungissa on hämyhetki tässä kappaleessa. Ja Foxtrotti on sieltä 40-luvulta tämäkin. Thank you.
Joskilla on sitten tervehditty. Brassi siellä on Risto Aarnin Mikko Toijala, Markku Olkkonen. Saksofonit ovat Antti Mäkelä, Martti Prepula ja Risto Uusimaa. Jouhevat jouset ovat Kimmo Kivivuori, Roope Jokinen ja Erkki Kakko. Harmonikka on tietenkin Marko Tikka tässä ja luonnollisestikin Mikko Uusitalo. Ja sitten meillä jää epämääräinen määrä erilaisia soittimia ja soittajia tänne rytmiryhmään. Muun muassa Eijo Repa Rautanen, Ralf Sture, Pertti Aaltonen, Matti Prepula, Markku Prepula, Raimo Savujärvi. Näin mennään. Olkaa. Soitamme viimeisen kappaleen ja sitten mennään kotiin, eiks niin? Hyvä. Good.